Moikka moi! Minä olen Drauce ja pelaan vähän Ghostrunneria. Ghostrunnerissa, toisin kuin nimi antaisi ymmärtää, juokseminen ei ole nopein tapa liikkua. Se on oikeastaan hitain. Nopeammin pääsee esimerkiksi liukumalla, jolloin liukumisen alussa kerätään vähän liike-energiaa ja se sitten kuluu siinä hiljalleen ja lopulta menee pelkästään kyykkimiseksi. Tämän voi kuitenkin säilyttää sillä, että hyppää välittömästi kyykkymen jälkeen. Näin ikään. Ja pelissä on myös kojotti-aika, jonka aikana pystyy hyppäämään ilmassa, kuten kojotit tekevät piirrossarjoissa. Eivät välttämättä oikeassa elämässä, en ole päässyt todistamaan mitä kojottia. Tämä voi yhdistää tämän kojottiajan tähän liukumiseen siten, että jos liukuu reunalta ja hyppää, niin saa vielä enemmän liikevoimaa, koska tunnetusti reunat ovat vain hyvin jyrkkiä liukumäkiä. Ja tämän lisäksi perissä voi dashata, kuten minun ruutuni keskellä näkyy tällä hetkellä kaksi tuommoista pientä palleroa, jotka kuluvat kun minä dashaan. Ja tämä voi tehdä myös ilmassa kerran, ja se ei kuluta näitä maadasheja. Maadashit ovat erillinen mekaniikka tässä. Tämän maadashin pystyy yhdistämään tähän liukumiseen ja hyppäämiseen, kun pääsee aika pitkälle. Mutta pystyy pääsemään vielä pidemmälle, mikäli tekee sitä tästä reunalta. Ja tällä ilmasyksillä voi tosiaan lentää vielä tuolla tavalla seinästä ohitse. Sitä kerrotaan pari kertaa tämän monia aikana. Ja lisäksi tässä on grappleja, jota nopeutetaan sillä, että vaikka normaalisti sitä otetaan tällä lailla kiinni, niin jos lyö samaan aikaan, niin animaatio taas kipaata ja säästetään vähän aikaa. Tämän lisäksi katsojia saattaa häiritä mahdollisesti se, että jossain kohtaa vain kadotaan johonkin satunnaiseen paikkaan ja kuuluu tällainen näkyy ruudulla pientä häiriötä ja sitten ollaan ihan eri paikassa. Tämä on resetti. Eli milloin tahansa voin resetoida peli ja päästä jatkamaan edellisestä checkpointista tai seuraavasta checkpointista. Riippuen vähän, että missä kohdassa tämä tulee. Mikäli tapaan kaikki viholliset huoneesta, avaan seuraavan checkpointin ja pääsen siihen sitten resettaamaan. Siinäpä oli pelin keskeisimmät mekaniikat ja pientä hienosäätöä tulee sitten vielä runin aikana näistä harvinaisemmista mekaniikoista. Hallo, hallo. Minä varmaankin kuulun sinne. Hienoa, heippa rallaa. Minä olen Drauce ja pelaan tässä nyt Ghostrunneria. Varmaan tällaisten pienten äänten tahdittamana. Ja ketäs täällä on mulla sohvalla? En ole ikinä nähnyt näitä tyyppejä. Ei ainakaan äskettäin näkynyt, niin ei norppa paikalla. Klassikko chatti. Joo, ei kai siinä sen ihmeempiä. Onko? Minä nostan hänet pöydälle. Juuri ohjeistettiin, että voisi olla taskussakin. No joo, niin. Joo, noin. Se lähtee tästä kohta dumpioon mukaan. Vähän kuumottaa kyllä, että lentääpi menemään, mutta slottihan voi pidellä sitä siinä paikallaan, niin minä voin keskittyä. Niin mullakin antava. Niin, kyllä. Taisi mulla laittaa tuohon hirveän kulumaankin. No, mekaniikat tuli suhteellisen tutuksi tuossa, jotenka eikä siinä. Minäpä, en sitten pyöri. Aloitan tässä uuden pelin, niin kello lähtee käyntiin suurin piirtein siinä vaiheessa, kun hahmo laskeutuu maahan ja viiltää ensimmäistä viholliselta kurkun auki. Tai oikeastaan lyö sen miekan jostain selästä läpi. Elikkä aika lähtee tässä muutaman sekunnin kuluttua. Elikkä niin kuin selitin, niin tässä ei oikeastaan kannata juosta muuta kuin enintään seinillä, ja niissäkin koitetaan välttää mahdollisimman paljon sitä juoksemista. Ja meillä on tämmönen kaveri, joka puhuu meidän päähän, ja aika lähtee NYT nyt. Elikkä ekana tehdään näitä slide jumpeja, sitten tehdään ledge boosti tästä, ja sitten tehdään toinen ledge boosti, että päästään tästä ylös. Ja sitten tehdään taas ledge boostia tuosta noin, päästään tähän seinään, päästetään luotia. Hypätään ja tehdään ledge boostia, ja lisää ledge boostia, saadaan dashi. Ja sitten kiivetään tätä seinää pitkin, tai ei ole ihan internet route, mutta mennään tästä näin, ja sitten
tämä höpöyttää ja katsotaan onnistuuko. No ei onnistu. Tää on ihan kamala kohta. Mä vihaan tätä. Fokustaa. No siitä päästiin kyllä. Pitää vaan toistaa mitä arkkitehti sanoo, niin kyllä se sitten aina onnistuu. Tämähän se olisi. Siis toisin kuin tuossa äskeisessä pelissä, missä mitä mä pelasin, niin tässä on tämmöisiä kivoja voicelineja, jotka toistetaan aina kun kuolit, jos ne jäi kesken. Välillä toistetaan ihan muuta. Ja... Kyllä. Siinä vähän bumpattiin. Oho, lyötiin ohi. En suosittele ohi lyömistä. Siitä vähän pitkää hyppyä ja... Noin. Siitä tehtiin resetti ja... Osuin siihen, kyllä. Silloin eka kenttä. Sitten seuraava. Tosiaan tämä runi oli paljon hauskempi silloin, kun Drauce oli vähän huonompi tässä pelissä, kun silloin saatiin kuunnella, mitä Diego sanoo ja tämmöistä. Mutta nykyään kuulee niin vähän noita voicelineja, että tämä ei oikeastaan ole enää edes hauska. Niin muistatko sä enää edes, mitä Diego sanoo? En mä tiedä. Diego vaan sanoo jotakin. No otetaan tosta kiinni ja tosta noinkin, että päästään tähän checkpointiin. Näin. Skipataan vaat puolet kentästä. Sitten vetään vartijat alas. Aha. Siinä vähän... Oho. Tämä takia mä otan tuossa checkpointin tuossa, koska siinä voi käydä höpöisesti menettää hyvin paljon aikaa, jos kuolee. Niin muistakaa katsoa sitten, jos tulee huono olo katsoessa striimiä, niin voitte ja laittaa silmät kiinni. Kyllä, joo, suosittelen silmien kiinni laittamista tässä, niin tota, ei tarvitse katsoa, kun tota, pyörinkö väkkärä. Siinä on ollut ensimmäinen kutskene. Näitä on tässä suurin piirtein 5. En voi tehdä oikeastaan mitään tälle. Mm. Vinkki, vinkki, jos sattuu bingossa olemaan sellainen kuin unskippabelle kutskene, tämä on sellainen. Face to face, that is. Now, let's take a look inside. This may feel a little strange. Joo. Päästään tämmösen kybervoidiin ja tämä on tuota, varsinkin Twitchille ihan kamalaa. Tämä on varmaan näyttää ihan hirveältä ripulilta siellä katsojien päässä. Tämä slotti pääsee ensimmäistä kertaa näkemään, miltä tämä oikeasti näyttää. Joo, siis mä en ole ikinä nähnyt tässä kohdalla mitään muuta kuin semmoista mössöä. Siis niinku, tässä on niinku varmaan mietitty semmoista, että miten me voidaan tehdä peliä, mitä kukaan ei voi striimata. Pakkausalgoritmi sanoo skrias krää, kun tunkee tätä vähän. Oh, siinä mentiin vähän ohi. Vähän pömpeliin. Tota, tässä hyödynnetään tätä letkejumppia, koska se on nopein tapa liikkua täällä tota, kybervoidissa. Olisiko nopeampi kuitenkin, että ei kuolisi? Joo, se on vielä vähän nopeampi. Ja nyt tehdään tätä slide jumpeja, niin päästään vähän nopeammin tässä. Tässä pystyisi vielä hyödyntämään letkejumppeja tuossa reunalla, mutta se on vähän kuumottavaa. Ja aika usein se johtaa sitä siihen, että tipahan vaan alas ja menetään vielä enemmän aikaa. On käynyt aika monesti. Ja tässä sitten taas tehdään tämmönen letkijumppi, otetaan tuossa kiinni ja päästään tähän näin suorilta ja tästä tuonne letkijumppi, näin. Päästään tähän näin. Sitten vähän sulosointuja. Noin ja tästä oikeastaan tuohon. Sanoiko se just noita arkkitehti juttuja sulosainnoksi? Mä en tiedä, mutta jos sä sanot... Tee vähän lyhyeksi. Mä oon huolestunut. Ja se sitten aloitetaan... Hauska mekaniikka nimeltä S-tapping, eli siis se on S-kirjain, ei se S. Ja tota, sitä naputetaan, jolloin päästään takaperin. Ja jos tämä tekee sopivassa rytmissä, niin tämä toimii vähän niin kuin Big Rigs, eli liikut taaksepäin nopeampaa. PTSD. Näin, ja päästään melkoista vauhtia tuohon noin ja reunalle ja siitä. Se oli seuraava kenttä. Ne on varmaan sanonut tekijät Big Rigsistä innovaation tähän peliin. Tämähän se olisi. Täytyy olla. Sitten seuraava kenttä, tämä on kiipeäminen. Tässä kiivetään. Tässä on tosiaan hyödynnetään nyt tätä grapplea aika paljon. Ja sitten taas vähän skippiä ja sitten tuota, kiivetään seinää pitkin. Tää on vähän jankkia tää seinäkiipeily tässä, eli tota, jos hyppäät seinästä pois, niin jos sä dashat siihen seinään, niin pääset uudestaan kiipeämään sitä pitkin. Siinä mentiin vähän seinästä ohi. Ja mä en tosiaan voi mitään tuolle wallrunille, mä yleensä en halua tehdä sitä, paitsi silloin kun mä haluan tehdä sitä, mutta tota, aika monesti se on hidasteena tässä. Se jää vähän semmonen, että menit ovesta ohi? Joo. Jälki kävi tossa äsken silleen pari kertaa. Ei oo mukava juttu. Tää on taas vähän tämmöstä uutta reittiä tässä. Ehkä pikkusen erilaiselta tuota kasuaalipelaajalta. Yleensä kasuaalipelaaja tässä kohtaa on tuolla kentän alussa vielä katsomassa, mistä pääsee. Tämmönen
air ground dash, noin. Hypätään vähän se ylimääräistä tuossa. Pidetään sitä momentumia yllä. Tuosta vähän se skipaataan tuolta ja nyt jää hyppyily hyväksi, otetaan tuosta vauhtia. Siitä saatiin siis äsken toinen ääni päähän. Kyllä. Ja musiikit lähti soimaan. Huhhuh. Eka kertaa tässä kentässä. Mikä on parempi kuin yksi ääni pää sisällä. Kyllä. Noin kiivetään ja lähdetään kiipeä vähän lisää. Tää on vähän kuumottava kohta aina. Noin ja siitä lähdetään vielä korkeammalle. Näin. Ja kohta ollaankin seuraavassa kyberboidissa, saadaan sillä ensimmäinen kyky. Oho. Siinä meni vähän inputit sekaisin. Noin ja toivottavasti ei kuolla. Nyt tähän noin. Siitä resetti ja sinne. Täällä on yleensä tämmösiä putsleja, mitä pitää tehdä. Kuten tämmönen. Se pitää painaa tämmösiä Tetris-nappeja. Kohta saadaan myös semmonen Tetris käyttöön, että tää ei tosiaan ole ainoa peli nyt tässä, missä on Tetris-mekaniikkoja, vaan tästä löytyy lisää Tetris-mekaniikkoja, mitä päästään näkemään tässä hetken kuluttua. Noin, ja siitä saatiin tämä auki ja päästään näkemään, että millainen se meidän ensimmäinen kyky nyt edes on. Täältä näin. Ja ruutu on mustana, mutta päästään vielä liikkeelle samaan tien. Tää on tämmönen focus ability nimeltä Blink. Se näyttää tältä. On tutoriaali näihin uusiin liikkeisiin. Nämä ei mene ikinä suoraan viivaan, ja sitten ne välittömästi menee suoraan viivaan. Mä tykkään tästä kohdasta, kun arkkitehti sanoo, että viholliset ei tule niinku menemään jonoon sun eteen. Juuri sillä hetkellä, kun ne viholliset menee literalle jonoon sun eteen. Ja nyt koitan tehdä tämmöistä tutorial-skippiä, eli aukaisen tuon menun tosta ja painan välilyöntiä. Ja nyt mun pitäisi osata laskea 7 kunnolla, mutta mä en kuule niitä ääniä nyt. 1, 2, 3, 4, 5. No niin, siinä tuli hiiri näkyviin. Päästään tässä novatsuvissa tutoriaali. Mä skippasin sen noin ja otettiin se Tetrisiltä käyttöön ja saatiin ylimääräinen dashi. Ja kyky deflektataan luota ja normaalisti niitä pystyy vaan rikkomaan ne luodet. Nyt pystyy deflektaamaan jopa. Kuulostaa tutulta. Joo, ei ole ikinä näin tämmöistä mekaniikkaa missään muussa ninja-pelissä aiemmin. Ja tässä on air ground dashi, joka on tosi jankkimekaniikka. En halua selittää sitä sen enempää. Täältä päästään näkemään myös kunnon fast-tappingia. Mennään suurin piirtein 100 metriä sekunnissa, jos oikein hyvin käy. Jos te käy tosi huonosti, niin mä vaan kuolen. Ja se on hyvin noloa, kun se menee sinne niin puoli minuuttia aikaa. Tästä näin ja lähdetään kiipen tänne ylös. Näin, otan tätä vähän korkeutta ja sitten... Joo, oikein hyvin. Siitä sinne, kyllä. Paras biisi. Ekalla. Ja sitten seuraava kenttä. Kysytte, mikä on personal best, niin se taisi olla joku 30, ei mitään semmoista, 42 jotakin taisi olla. Tämä on Jacked Up, ja täällä saahan kuulla, että mitä se Diego oikein sanoo. Eikö tämä kentän nimi ollutkaan Diego Said? Joo, sehän se oli, kyllä. You wouldn't know. No sehän sanoi, että meillä oli jaska. Ja kuultiin vaan kerran, Diego Said. Kuolit liian myöhä. Kyllä. Ui, siinä oli vähän epäonnekas. Tässä nyt päästään vähän deflektaamaan näitä luoteja. Ehkä. No ei sitä päästykään. Valehtelin. Sori siitä. Puuma ja Discordi heittää terveisiä Drauselle. Drause on, että mitä? Näin. Mä olin tässä ehdin lukea ihan chattia ihan hirveästi. Mä luen chattia paljon vähemmän nyt kuin mitä mä yleensä luen. Se on ihan hyvä. Voi se olla ehkä ihan hyvä. Keskittyy ehkä vähän enemmän. Mä en kyllä ymmärrä, miten tää kaveri omalla striimillä kerkeää aina lukea sitä chattia tämän pelin aikana niinkin paljon, miten se kerkeää sitä lukea. Ja sisällä huomioon ottaen. Ui, sinne vähän pelotti. Noin, ja tällä blinkillä tosiaan pääsee noista kilvistä läpi. Se on oikein hyvä ominaisuus siinä. Noin, ja tosta päästään sitten
tämä kenttä tämän läpi. Ja se mitä tämä ehdi kertoo on, että näiden vartijoiden ohjeita muutettiin ja sanoi, että hei, mitä jos käytte tappamassa kaikki säteilymyrkytykseen. Ja Ghostrunner on, että no okei, mä voin pelastaa teidät ja lähdetään pistämään tuulettimet takaisin päälle, niin säteily ei haittaa. Mä just kovalla työllä laitan viime runissa tuulettimen pois päälle. Niin, kyllä. Nyt pistetään takaisin päälle. Ja täällä saadaan myös uusia tämmösiä ominaisuuksia, mitä voidaan tehdä. Eli tämmönen hidastus. Tässä tämmönen. Asiat menee hitaammin, kun on hidastus päällä. Kuulostaa tutulta. Joo, jännä homma. Noin, ja tää oli vähän tämmönen skippi, tosta päästiin. Noin, ja sitten mennään täysiä tosta, niin päästään tuosta. Ja tästä näin hypätään, ja tosta pomppu tänne, ja ei kuolla. Toivottavasti noin. Siinä kimotettiin luoti. Niin ja tässäkin pelissä tosiaan vetään normaali kellotus tuolla in-game timella. Eli se mahdollistaa, että leveleiden välissä saa vähän hengähtää. Oho. Kyllä, joo, tässä ei mulla ihan hirveänä ole aikaa hengähtää. Toisin kuin sille tavallisesti pystyy vaikka käymään vessassa kesken runneen, kun vetää kentän läpi. Nyt mulla ei semmoista vapautta. Mutta tää on nopeasti ohiten, niin se ei tunnu niin sanotusti missään. Ui, joo, no ei mitään hätää, kaikki on hyvin. Everything is under control. Tässä sitten tehdään tämmönen funny skippi. Toisin kuin tuossa Katalan Zerossa, niin ne otettiin pois päältä, tässä me vaan ohitetaan ne. Hiasta. Kyllä, se oli vähän hias kyllä. Asetuksista vaan pois päältä ja mennään. Nyt kävi kyllä aika kamala töhöily. En ottanut seinästä kiinni. Siinä mä ootin vähän aikaa, että mä tulee tähän ja pääsen tuosta läpi, noin. Sitten blinkki tohon kaveriin, noin. Tämä on vähän hankala kohta, katsotaan meneekö yköisellä. Sehän meni yköisellä. En saanut checkpointteja, mikä voi vähän kuumottaa. Ei mitään hätää, kaikki hyvin. Ja siellä on näköjään kavereitakin tuolla huutelemassa Discordista. Tässä tosiaan koitetaan painaa tuota nappia ennen kuin tuo viimeinen lopettaa pyörimisen, niin päästään skippaamaan yksi viimeinen tämmönen pyöräytys tässä. Näin. Erittäin hankala putsle. Joo, se on siinä. Sitten mä aukisen tuon menun tuossa, niin mä osaan siirtää kursorin siihen, mihin mä haluan, eli tuohon. Ja sitten mä näin pyytän tämän menunappia, että mä saan vaihdettua tässä tämmösen kyvyn tuohon tilalle, noin. Ja nyt tuo mun hidastus kestää vähän pidempään. Ja minä unohdin nyt mennä taas sitä nopeampaa reittiä tässä, mitä minä menen sitä omaa klassikkoreittiä, näin. No tähän on joku nopeampi reitti. Joo, siihen on vähän nopeampi reitti, se säästää ehkä puoli sekuntia. Mä opettelin sitä jossain edes, että no niin, sitten lähdetään. Siitä fonista mennään läpi, noin. Se normaali pitäisi kiertää vähän sen, mutta meillä on kiire, niin... Jaa, siinä kävi sillain. Ei oo ikinä ennen käynyt noin. Tippukoneen. En usko. Oliko niinku klassista Drausen huijausta? En kuule ikinä oo huijannut. Sanoisinko, että baby ragee fuu? Siitä. Voisi täyttää muutama bingo. Noin, skipataan nuo. Siinä normaalisti voisi hakea hidastuksen, että tuosta pääsis helpommin, mutta ei ole nyt mitään semmosia. Noin. Sitten päästään yhteen runikilleri-mappiin, eli Road to Amida.
En mä tiedä, onko se niinkään run killer, mutta täällä on vaikeita mekaniikkoja, täällä on hauskoja mekaniikkoja. Eli ensimmäisenä tässä tulee uutena tällaiset tuota, kaverit, joilla on kilpi. Pitää mennä selän taakse ja lyö. Lyössä. Ikään kuin olisin nähnyt näitä ennenkin jossain tuota, pelissä, missä on katanoita. Noin. Tuli vähän hias. Sitten niistä pääsee läpi myös tuolla tavalla. Noin. Sitten on tämmönen hauska, tuota, mennään tosi lujaa mekaniikka. Eli mä pistän tuon moottorin päälle tuosta noin ja hyppään näin. No ja näin. Kyllä. Onnistu ekailla. Reinasit tuota vissiin jonkun kolman putkeessa. Noin. Sitten yritän näitä taas tälle, että mennään aika pitkä hyppy. Noin. Sekin menee ekailla. Melkoista. Tämä on kyllä mukava peli sitten, kun on kattonut sen 20 runia, niin pysyy perässäkin jo vähän, että mitä tässä tapaa. Kyllä, joo. Sitten mä käytän tämä omaa löytämääni kikkaa. Elikkä tässä on tämmönen sähköseinä, mutta me voidaan juosta sitä pitkin. Siihen pitäisi kuolla. Sitten hiastus, joka epäonnistui. Tehdään uudestaan. Näin. Mä tykkään tuosta kikasta kyllä. Se näyttää tosi eeppiseltä. Ja se on paljon helpompi tehdä kuin mitä se näyttää. Oho. Se oli vähän unlucky. Noin, ja sitten tapetaan toi ja päästään eteenpäin. Näin. Sitten taas kipataan vähän tässä näin. Juuri. Mennään täältä seinän kautta. Näin. Katsotaan onnistuinko tässä. Vähän kuumottaa. Helppo homma, ei mitään kuumotusta. Tuolla sanoi Joe juuri tuota klassinen line, I'm no computer genius. Kyllä. Itekin on monesti sanonut. Näin. Tapetaan tämä tyyppi tosta, niin me saadaan tarpeeksi tuota chargea. Eli tuo fokus tosiaan vaatii sen, että se joko menee aikaa tai tappoja. Se vaatii sopivan määrän tappoja, niin me saadaan tästä nyt sitten tuo tapetaan. Tämä ja sitten saadaan fokus ja tapetaan toi. Päästään kilvestä läpi. Saadaan myöhemmin vielä eeppisempiä skillejä, joilla päästään vielä kovempaan noista kilvistä läpi. Siitä airground dash noin ja näin. Ja mennään eteenpäin. Sitten tuossa alkaa toi arkkitehti kehumaan, kuin kova häkkeri hän on itse, että kun Joe sanoo, että hän ei saa osaa noita hakkeroida, niin tai että niitä ei voi hakkeroida, niin arkkitehti on sitten sitä voi vähän ei tuo voi hakkeroida. Tämä voi sattua vähän päähän, että mitä tässä oikein tapahtuu, mutta se on ilmeisesti tarkoituskin. Tässä on platformeinkin päällä, mä voin hyppiä, mitkä näkee vain, jos olisi käynyt tuolla tsekkaamassa, missä ne on. Täällä on muuten tämmönen. Hypää tämmösen päälle, niin päästään vähän lujempaan. Noin. Tap. Ja tää muutenkin vähän hyödyntää tätä, että sitten suosittelen sulkee silmät. Tämä on muuten paljon pahempi liveenä. Se on niinku yleensä striimillä semmonen keltainen läjä, vaan en tiedä mitä se näytti teille nyt, mitkä meidän bitrateet on, mutta Joo, unohdin tosiaan mainita, että tuossa on tommonen valitettavaa. Tuli vähän liian. Nyt pitää kääntyä ympäri, että nää tulee lähemmäs. On tommonen Super Mario-meininki. Super Mario 64 taisi olla tommonen juttu. Sitten saadaan meidän Tempesti. Tää on pelin kovin ability, jota me ei käytetä tässä alussakaan, ei oikeesti tarvii. Hypätään vaan ohi. Siitä noin, tapetaan tuo ja hypätään tänne näin. Hypätään takaisin. Saa avata, mutta en suosittele vieläkään. Vai pitää kiinni ja mennä vaikka nukkumaan. Kyllä. Nyt ei oteta ottaa tämmöstä hissiä tässä paljon. Jättekää striimi auki. Tuo tapetaan ihan huvin vuoksi. Niitä ei olemassa, niin ei tarvi kokea oman tunnon tuskia. Käännytään ympäri ja tästä näin. Ja siitä se ettei ammu. Sitten vähän skippaillaan tässä hyppyjä näin. Ja toisen kerran. Ja kolmannen kerran. Ja neljännen kerran. Tapetaan tuo. Saadaan tähän tää platformi, jonka päälle hypäät. Jaa, no ei sitten. Mitä tehdään? Siihen olisi koitettu hypätä sen platformin päälle, mutta ei nyt, ei kuitenkaan. No niin, se oli siinä se kenttä. Arkkitehti oli ainakin innoissa. Kyllä, se oli oikein innossa. En muista mitähän tuossa on unohtettu Loresta. Ja sitten on tämmönen suhteellisen nopea kenttä. Tää on vähän tullut minuutti. Eikö tää tarina ole se, että arkkitehti on kova jätkä ja muuta huonoja tyyppi? Kyllä, joo. Tässä
ei sillä mitään ihmeempää, niin jos on lahjoituksia, niin voi niitä lueskella. Ei kerran loppuun tosi kattia. Jees, täällä on pari tullut. Koivu Halakolta, 10 euroa. Tsemi ja Drauselle loppujuoksuun ja pitäähän se spyroasu nähdä. Ja siinä on laitettu sinne peneelle spyroasuun kannustinta. Ja pakko hiplaus on lahjoittanut kans 10 euroa. Tsemppiä monsterin päihittämiseen. Ja siellä on laitettu Ghostrunnerin monster kannustimelle se 10. Kiitoksia. Niin kerkee monsterin lataalle. Joo. Jos tulee monsteri, niin joutuu slotti hakemaan mulle sen monsterin tuolta jääkaapista. Saat ihan ite hakin. No, joo, no, selvä homma. No niin, siellä oli se kenttä. Sitten tulee meidän ensimmäinen minibossi, tai bossi. Me skipataan suuri osa siitä, kuten me tehdään kaikista bosseista. Koska bossia vastaan taisteleminen on hidasta, niin meillä se skipataan joku osa niitä bosseja, tai kokonaan. Ai niin, mä ois hoksunut, että tää on joku bossi. No ei, kun se on katuupylä vastaan joku on. Niin. Elikkä kiivetään vaan ylös. Käydään joku random serverihuone räjäyttämässä. Tää oli bossi. Tuolta näyttää Otitsuninkin serverirekillä suurin piirtein. No niin, jos te toivotaan, että ei crashaa. Ei crashin, oikein hienoa. Vielä. Ajattelin, että mä lahjoitan vitosen jokaisesta crashista. En aiheutunut itse sitä crashia, mitenkä vielä pystyy peli tekemään crashit mun puolesta. Meskin palataan toinen face. Mennään, tää on vähän hypö. Noin, ollaan seuraavassa faceissa. Bossi ei oikeastaan edes herää. No niin. Ja sitten vaan vetää sitä turpaa. Ai se pystyy herräämäänkin. Viimeistely. Mä ikinä näin bossi. Noin, siinä oli bossi. Missä se bossi? Se oli siinä. Entä se bossi? Murdered. Aha, okei. Noin, ja sitten seuraavaan kenttään. Nyt vaihdetaan vähän Tetristä. Asetin hiiren tuohon sopivasti, mä voin ottaa tästä nämä pois ja pistää tämmöset, että mä saan mun dashin nopeammin takaisin, ja sitten kun mä käytän Tempestiä, niin jos minä tapaan kaksi vihollista yhtä aikaa, niin mä saan Tempestin fokuksen takaisin, ja sitten vielä vähän ekstra rangea siihen. Oho. Nyt vähän kuumottaa. Mä estin botin, ei mitään hätää. Ja sitten päästään näkemään jump up linkkejä, ja ehkä moon jump. Käveli ohi. Tää on moon jump. Mä hyppän vähän korkeammalle kuin mitä normaalisti. Noin, se oli siinä. Slotti voi varmaan selittää, mitä tuo super moon jump tekee. Joo, siis sinähän hypätään superilla kuuhun. Tämähän se olisi. Noin, heitetään luodit takaisin. Mitä hajuu? Noin. Ja sitten tämmönen hack jumpi, eli mä hakkeroin tämän ja hyppään samalla. Ja no se ei epäonnistu valitettavasti, mä en saanut ihan niin paljon nopeutta siitä, mitä mä normaalisti saisin. Nopetan toi ja se oli siinä se kenttä. Nyt ei saa puhua. Ihan pinkkinä. Is that the anime reference? Silmät kiinni ja hiljaa, kyllä. Noniin, nyt saa puhua. Jos yksi ihminen tajuu sitä, niin oli aika kova. Kyllä.
pitää lukea tekstityksiä, jos ei kuule. Ui, siellä meni luoti aika läheltä poppaa. Sitten kivetään tämmöstä seinää pitkin. Tää, oho, menetettiin aika paljon aikaa muuten nyt. Tässä tosiaan, tää on inbounds. Menemme katon ja lattian välissä. Se on aika lailla se inboundsin määritelmä, jos mä oikein muistan sen. Noin, tapetaan tuo kaveri tosta, niin päästään skippaan tänne. Sitten mä ekhousin tympeen kohta. Tää on tämmönen Tetristä 3D-tilassa. Mä vois mennä nopeasti, mutta mä en ikinä opetellut sitä, joten me mennään tää erittäin hitaasti. Siinä on palikoita. Niin. Tää oli kyllä kaukaa haettu tää Tetristä. Tämä on varmaan likimain se reitti, mikä on tässä tarkoituskin ottaa. Tässä pystyisi säästämään niin kuin kaksi kierrosta, jos osaisi tehdä tämän silleen oikein nohevasti. Siinä on se viimeinen, noin. Ja sitten mä saan sieltä yksi kuolema ja se oli Echoes. Sitten löydetään kavereita. Se oli semmonen. Se oli sellainen. Sitten lähdetään hellin kimppuun. Kyllä. Tai perään. Saatiin pitkä yppy. Nice. Mä en nähnyt ikinä tuota. Eikö oikeesti? Ei. Sä et vaan kiinnittänyt huomiota. Siis mä yleensä vaan kuuntelen sun striimiä. Okei. Okay. Niin tuolla se ASMR-striimi. Joo. Noin. Jurikenilla tapettiin porukkaa. Ei mennä kyykkyyn tossa, että mä en lennä mihin sattuu. Tää on tosiaan tämmönen autopesula. Mä en oikein ymmärrä, minkä takia ne on rakennut tämän, mutta joku arkkitehti voisi varmaan kommentoida tämän pelin arkkitehtuurisia valintoja, että mitä tässä nyt on oikein tehty, että minkä takia täällä on tämmönen hillitön grinderi täällä meidän niin kuin juna-aseman vieressä. No, autopesula. Niin. Se just itse sanon. Ja menit hyvin. Autot on kovaa tekoa. Näin, päästään hissiin. Puhaassa tapautti tuli. Noin, otettiin taas shuriken, että saadaan tapettua toi tyyppi tosta. Se on kyllä borgi. Sitten täällä olisi kylttejä, mihin voitaisiin törmätä, mutta me skipataan ne. Näin. Tuleeko bonk? Katsotaan, tuleeko bonk. Nyt tulee niitä kylttejä kuitenkin. Katsotaan bonkkaanko. Ei, mitä chanssi. Eikö. Noin, se oli siinä se faster. Ja sitten katsotaan, tuleeko hellbound se. Mun veikkaukset on suurin piirtein... että ei. Mä oon kokeillut tätä treenata ja mä oon onnistunut joka tuhannes kerta. Norppa energet. Kyllä, chatti. Joo. Norppa energeitä, please. Mä varmaan tein semmoseen vauvapompun, mutta se ei ihan riitä. Lyön tätä 3 kertaa, hyppään taaksepäin ja dashaa siihen. Joo, ei. Tää on tosiaan bossi, mutta mä en oikeastaan kiinnostaa tapella sitä vastaan, joten mä vaan skippaan sen. Ei riitä se, että voisi skipata tän koko bossin, mutta se voisi tehdä vähän nopeamminkin. Joo, kyllä. Ei varmaan tullut täyteen se insentiivi. Ei tainnut. All skillsi. Ei tainnut. Ei ollut. No niin, sitten mennään seuraavaan. Tää on cat jam. Ja norppa jam. Kaikki jamit. Tää on. Vaihdetaan tämmönen skilli, tarvii sitä myöhemmin. Tässä on muuten paikalla. Upsista. Näkyisi. Täällä on lasersilmiä. Eli tosi sanoen kameroita. Ahaa. Melkein väistii se. Siitä voi mennä riittävän nopeasti, niin ei ota tuosta laserista naamaa. Ja kuole sitten sen takia. Aha. Törmäsin jonkin random. Kuka avaa striimin? Pistäkää striimi kiinni sieltä. Kuka avaa striimin? Pistäkää striimi kiinni. Nyt kiertä. Nyt kiertä.
Sitten koitan välttää näitä lasereita. Siellä vissiin kiertää pikkusen tämä. Täällä studiossa. Ei enää kiertä. Okei, no niin, hieno homma. Siellä vaan haluttiin kahtaa striimiä, kun niillä ei ole tarpeeksi ikkunoita tosta, mistä ne ennäkin sitten kuvaa. Joo, nyt ei kyllä. No sehän toimii, joo oikein. Mä siinä vähän skippasin juttu. Tässä on, mä tarvin tosiaan tuota blinkki-upgradea, eli mun blinkillä on nyt pitempi range. Jos mä osaisin tähän seinään. Näin, ja tuohon hypätään näin. Ja sitten vaihdetaan takaisin. Tää oli niinku uusinta tosta Ekhaisista, toi äskenen studio-pöhinä täällä. Okay. Ja sitten mä voin tehdä tämmösen jutun. Noin. Mitä nimittäin vaihtaa mun skilli tossa välissä. Katsotaan, saanko tehtyä, pistettyä Joen hepuloimaan tässä. Se onnistuu joskus. No ei hepuloina, valitettavasti. Sori siitä. Mulla on välillä käynyt sitä, että tää Joe päättää kertoa sen niinku voice line, niinku se aloittaa seuraavan voice line, niinku edellinen on puolessa välissä. Kysyttiin, että kauanko oot speedrunnannut tätä? Aloitin speedrunnan silloin, kun ilmoittaa duin sisään. Mä oon pelannut tätä jotain 150 tuntia about. Peli on tosiaan silleen kasuaalille noin 4-5 tuntia. Sitten mennään seuraavaan kenttään. Kyllä live ollaan, joo. Joo, kiitoksia Azorille tsempeistä. Nyt ollaan nyt neljänneksi viimeisessä kentässä. Täällä on tämmösiä ilkeitä kavereita, jotka hyppiä. Tässä on taas tämmönen tuuletin. Mennään sitä ohi. Tässä on ovi. Tää on tosi outo. Mä resetoin. Ja sit mä vaan kykkiin sitä läpi. Mun pitäis paikalla painaa tuolla nappia, että se aukeas, mutta no, ei mulla aikaa siihen, niin mä vaan pistän sen bugaamaan. Täällä on tätä koko. Tossa on semmoisia räjähtäviä tyyppejä. Mä menin sitä ohite. Ja sitten tässä on lisää räjähtäviä tyyppejä. Mä koitan väistää niitä, en onnistu. Koitan tehdä se uudestaan. Noin. Hieno homma. Sä kysyttiin myös, että miten kauan oot treenannut Hellbonesia? Liikaa. Siihen näin, että mä en onnistu siinä ikinä. Niin sit varmaan 10% siitä sun yhteisö sitä treeniä. No ei jos ihan hirveen kaukana edes. Sitten tämmösiä swaggy moveja. Yritetään tehdä swaggy moveja. Noin, ja sitten tämä kaveri tästä vielä hengiltä, noin. Siinä olisi tarkoitus säästää aikaa, mutta se on taas vähän hitaampi näköjään. Jännä homma. Kokeile uusia strategioita, se on hitaampia. Surprise Pikachu face. Miksi meillä ei muuten surprised norppafeissiä? Sitten haetaan meidän viimeinen ability, joka on neljäs ability. Me skipattiin tosiaan yksi, koska me ei oikeasti tapettu Heliä, vaan me lähdettiin vaan karkuun. Tässä on tämmösiä bambu tai random kaiteita, minkä päällä mun pitää hyppiä. Nää on aika tarkkoja. Minä olen nimennyt tämän kentän bamboozled again, koska tässä on näitä bambuja ja nämä on ihan kamalia. Mä menin hyvin kauan siihen, että mä opin tekemään tämä jokseenkin ripeesti. Täällä tosiaan edelleen hyödynnetään näitä juttuja, että tehdään ledgeboosteja sopivasta kohtaa. Sitten mä voisin kokeilla temppua. Mä en todennäköisesti onnistu siinä. Tää on lisää S-tappingia, eli mä tähtäävän tuohon kohtaan ja sitten mä lähden taaksepäin. Ja käännyn ympäri ja joo, ei onnistunut. Eli mä pystyn skippaan tuon yhden bumperin sillä, että mä menen tuosta taaksepäin. Ja onnistuu aina. Joo, se onnistuu aina, kun se onnistuu. Se skippaa silleen niin kuin 2 sekuntia. Mä menetin siinä 5 sekuntia. Se on tosi vörtti. Jollain 10% onnistumista todennäköisyydellä. Siitä noin ja siitä noin ja vähän vauhtia. Tuossa on tärkeää, että on vähän vauhtia ylimääräistä, että pääsee ylipäätään hyppää ylitä. Ja nyt saadaan meidän viimeinen ability käyttöön, joka on Overlordi. Siitä sukkana sisään. Oispa sukat.
tähän suosittelen. Itsellähän on tohvelit. Suosittelen teillekin. On lämpimät. Noin, ja alkoi sitä menua, että mulla on hiiri ehkä jossain kivassa kohtaa. Otetaan uusia juttuja tältä dashi ja sitten tommonen blink area efekti, jota me käytetään viimeisessä bossissa. Oho, se vähän kuumotti. Among Us mainittu muuten. Sos. Among Us. Glukoosisus. Katsotaan onnistunko tappaa tämän nopeasti. Ei. Ja tässä vaiheessa saatiin taas yksi ääni lisää tonne päähän. Alkaa olla aika tuota seko touhua. Huh, se oli aika lähellä. Helppohan se kyllä. Sitten lähdetään viimeiseen kokonaiseen kenttään, eli juttuihin, mitä ei edes uskos. No, se on hyvä, että kohta ei enää pysy mukana. Että on tähän asti kuitenkin pysynyt, se on aika hyvä saavutus jo. Täällä tehdään taas uusia jännittäviä asioita. Oikeastaan ei mitään uusia jännittäviä asioita. Täällä on jotain uusia vihollisia tulee vastaan. Sitten tehdään tämmösiä seinä-dashi-dasheja, joilla säästetään varmaan jotain millisekuntteja. Ja menetetään sekuntteja takotin. Noin. Otetaan toi kaveri tosta, että se ei ammu meitä. Sitten kivetään vähän seinillä, näin. Sitten pitää vähän tähätä. Katsotaan, osaanko mä tähätä. Onneksi on vähän auto-aimia tossa. Joo, siinä on aika vahva auto-aim, niin siinä ei niin hyvä tarvi olla tähtäimä kuin mitä tuon tässä ymmärtää. Siltikään en ymmärrä, miten jotkut pelaa tätä kontrollerilla. Joo, ihan mahoito homma. Pitää tässä kuitenkin pyöriä, niin kuin... Oho, siinä mennessä käy höpöisesti. Tässä on kauhean näitä ninjoja, niin mä vaan räjäytän ne tällain. Se oli muuten paha. Ei kannata tehdä tolleen. Mä kyllä nyt melkein harmittaa, että mä istun täällä, mistä mä en näe, mikä sun syke on ollut tässä runin aikana, koska... Niin, totta. Itellä ei ainakaan kestäisi sipuli tätä homma. Chatti voit niin mulle kertoa sieltä reaaliajassa, että paljon on syke. Kyllä. Aha, nyt kävi hassusti. Olikohan se oikea? Katsotaan. Ei ollut. Kumpi on toi oikein? Noin. No, sehän hyppää. Rookie numbers. Kyllä. Jaat rookie numbers, ei voi mitään. Mä oon treenannut liikaa. Noin, etappa toisosa siellä kivasti. Aha, päätä vähän tästä näin. Vaihdetaan skilliä. Aha, mitä kävi? Noin, kiivetään tässä ja tehdään super jump. Eli nyt päästään näkemään, mitä tämä oikeasti tehdään. Eli mä hyppään, dashään, hyppään ja pääsen korkealle. Kaikki varmaan pysyy perässä. Joo, toivottavasti pysytty perässä. En toista tuota. Osuu sentä. Ja sitten tähän moon jump tosta. Päästän tänne ylös. Ja kaikki pysyy varmaan perässä. Kyllä. Kivetän tosta noin ja kivetän tosta seinällä. Se on vähän repyläistä. Se on tosi tympeetä. Ai ai ai. Nyt tulee vähän kiire. Ei mitään hätää. Tässä vähän S-tapping, että päästään yli. Helppo homma. Sitten päästään bossifightiin.
hiljalleen. Otetaan täällä pari juttua pois. Näitä ei enää tarvita. Vaihdetaan tuohon blinkkiin, koska me blinkillä pystytään skippaamaan boss fightista viimeinen face. Ja hyvällä turilla me pystytään skippaamaan myös viimeinen kutskene sitä boss fightista, niin me pystytään pistämään bossi T-posettaa tosi menacingly ja sitten lähdetään pinkoon seuraava asiaa kohta. No niin, se olisi Martti Marainen. Tänään piti olla maraton. Sori siitä. Bilal. Tätä kai ei varmasti kukaan tajua. Tässä on hauska oli se, että ton nimi on Mara ja tän piti olla maraton. Tää tosiaan tekee kolmea hyökkäystä, tommosia swingia, lyö pään yli ja sitten tommonen mikä tulee maan alta. Mut mä oon vähän liian nopea, että mä osuisin niihin. Ja mä varmaan osuisin kohta. Sitten on neljäs hyökkäys, millä mä voin ylipäätään tehdä siihen vahinkoa. Joka on se, että se lyö sen lonkeron noin, mä hyppäsen ylite. Ja nyt mä pumppaan tuohon, niin mä saan kyvyt käyttöön. Kuten näette, niin mä saan kyvyn about NYT kohta. Nyt se vetää neljä slämmiä. Ja sain kykyni käyttöön. Voin käyttää sitä tässä joku päivä. Ja se kohta sanoo, että how dare you? About 2 sekunnin kuluttua. Aika lähellä. Ja nyt minä pompin tässä sillä välin, kun tuo lattia on laavaa. Tuohon mä en halua koskea, kun mä kuolen siitä. Ihan oikeesti, tällä kertaa. Ja nyt taas lattia on sähköä vähän aikaa. Ja sitten se tekee tämmösiä swingeja näin. Ja väitetään 3 kertaa. Sitten tähän tulee lattia sähkö, niin mä menen tonne reunaan. Näin, ja sitten mä väitän tämän. Vähän kuumotti. Sitten mä menen lattialle sille, että mä avaan tuossa kohtaa. Ja aktivoin blinkin nyt ja lyön näppäimistöä ja epäonnistuin. Valitaan. Tässä kuuluu tosiaan tämmöistä vähän noisea. Sori siitä. Ois voinut skippaa tän noisen. Joo, ois voinut skippaa tämän, mutta parempi. En onnistunut. Mä tosiaan käytin blinkkiä ja mun blinkki pystyi tekemään siihen yhden vahingon. Ja se kuoli sitten siihen. Ja sitten lähdetään viimeisen kenttä. Tuliko täyteen? Ei varmaan tullut. Joten jatketaan monsteriin. F. Tässä saattoi mennä vähän sen Loreen ohite, mutta se selviää sitten, jos pelaa itse tämän pelin. Nopiasti vaan. Joo, tässä on sitten kauhean näistä pakettikoodia, niin jos tykkäätte koodaamisesta, niin ei kannata katsoa. Mutta siellä on ne lihapulletkin siihen spagettiin tulossa. Ihan hyvä pasta. Eli tässä näin istutaan tämän päälle, niin se kulettaa meidät jossain vaiheessa tuonne toiselle puolelle. Joskus. Tää saattaa olla myös timelossia. Näin. Päästään sen mukana tänne. Asiathan toimii niin, että jos seisot jonkun asian päälle, joka koodissa siirretään tonne eteenpäin, niin kyllähän sä luonnollisesti menet sitten mukaan. Kyllä. Ja eikä tätä tuota, koska se on hias. Sitten on tämmönen kuumottavia osuus tätä peliä. Tää on varmaan ainoa RNG tässä runissa silleen, niin kuin, joka on konsistenttia RNG. Tohon vä... ei. No niin, sitten alusta. Ja ei saatu nousta tarpeeksi korkealle tuossa. Aika nolo hei. Missä kotona onnistui joka kerta. Joo, siis ei vaan tellisitupilla. Sitten tämmönen tosi outo. Mä menen tonne noin, sitten mä lähtään tuohon suuntaan. Sitten mä käännyn tässä näin. Ja koitan ottaa kiinni, mutta en nyt saanut. Noin. Ja sitten mä tosiaan käyn noin, ja nyt saan siitä, en saanut sitä. Sitä tosiaan näe. Tässä on tämmönen näkymätön grapple, mistä mä voin ottaa kiinni. Koska noin. Ei olisi. Hyvä, hieno tempuri. Sitä kutsutaan hardcore grappleksi, koska se on vain hardcore, ja sitten tehdään uudestaan tämä sama homma. Tää tehdään yhtä 3 kertaa tämä temppu tossa. Miksi sä oot niin itsekäs? En tiedä. Mietitpäkö äijä haluaa elää tai esittää, että se on tietoinen. Nyt meni vähän sipuloinniksi tämä. Noin, helppo homma.
siitä päästin sen. Tämä on viimeinen osa tätä, ja tämän jälkeen tuleekin sitten hiljalleen aika, niin kannattaa olla sitä ajanottoja valmiina. Eli kunhan kamera siirtyy tähän arkkitehtiin, joka seisoo täällä näin, niin sitten tulee aika. Eli vauhtiaralla NYT nyt. Ja lyödään se tämmönen bitti-teräs katana tällaiseen bitti-jäbään ja bitti-jäbää kuolee. Mutta se kielsi. Niin, ei saa lyödä ja sitten lyödään kuitenkin. Mikä rumaasti tehty. Rippistää. Sä on nyt sanoa Lars Jaakko. Kuoli. Sorry. But my name is not Jack. Mikäs oli aika? Ajaksi tuli 45 minuuttia ja 40 sekuntia. Paljon? 45 ja 40. Kova. Joo, mulla yleensä on 5 minuuttia ilmaa siinä silleen, niin kuin, ihan vaan johtuen siitä, että se on otetaan tuosta latausajoista. Tai latausaikoja ei lasketa, mutta ehkä mä oon vetänyt tämän silleen, niin kuin, suht ripeästi, niin siinä se ei välttämättä ole ihan niin lähellä totuutta sitten. PB on tosiaan 42 minuuttia. Mä toivon, että siinä ei ole silleen, niin kuin, mennyt yli 3 minuuttia latausajoissa. Koska pitäisi sitten varmaan ottaa siellä freimejä pois videosta, niin pystyisi submittamaan uuden, mutta enhän minä nyt sellaisia ole tekemässä. Joo, tässä vissi on sitten jonkun verran aikaa, niin voisin näyttää vaikka tämän loppuvideon tästä pelistä. Monelta lukee seuraava. Minulla on 20.15 päättyisi tämä, tässä on 10 minuuttia aikaa. 25 minuuttia aikaa seuraava. Joo, mutta siis joo, minun slottini on 10 minuuttia. Niin eikö mä oon täällä? Sinun slottisi. Kyllä, meidän slottimme. Joku on niin. Vetäänkö me 10 minuuttia Hellbonesia? Joo, otetaan semmoinen 10 minuuttia Hellbonesia. Näette, että miten kamalaa se oikeasti on. Mä en tiedä, että tuunko mä onnistumaan siinä tässä, mutta voidaan yrittää. Tässä on kyllä koskettava tää tarina. Kyllä. Ei vieläkään mitään hajoita tästä tapahtumaan. Kansii pelata. Jos olisi ollut viime kuussa tämä tapahtuma, niin olisin voinut mainostaa, että tämä oli tosiaan Twitch Primessa, sen sai tuon Gogin mukana, mutta eipä saa enää tähän kansi ostaa. Tästä on tulossa ilmeisesti joku anniversary-versio vielä, tai joku vastaava Game of the Year-systeemi, missä tulee erilaisia katanoja ja kaikkea tämmöistä. Koska tässä on tosiaan collectibleja ympäri mappia, jotka on audiologeja ja katanoja ja tämmöisiä. Ja erilaisia hanskoja sitten niihin katanoihin. Niin jos Drauce meinaa vedellä tässä noin 10 minuuttia Hellbonesia, niin chatti voi laittaa sinne arviota, että monestiko onnistuu. Tarkoitatko, että montako yritystä ennen kuin tulee yksi onnistuminen? Tai onnistunko? Monestiko onnistuu. Kyllä. Tuossa tosiaan 0 ja 1. No. Mennään aika binäärisessä. Binäärisessä vielä. Joo, kyllä. Ei, osaako chatti laske? Ei. Joo, katsotaan täältä in her own image. Oli aika kovaa, kun kuitenkin kahteen päästä. Joo, kyllä. Se on kyllä aika... En kyllä itse uskaltaisi vetää ihan niin rajuja veikkauksia, että veikkaa, että voitto tulee nollalle tai ykköselle. Pitäisikö pistää vaikka kello käyntiin tässä hiljalleen, niin katsotaan, että... En mitenkä äijän käy. Saattaa saa jotain vauvapomppuja sentään tehtyä, niin näkee, että mitä tässä oikein pitäisi tapahtua. Ei. Tässähän tapahtuu silleen, että kun tuo lyö tommosen iskusarjan tuosta ja sit se tällä viimeisellä koittaa, tai tulee, tai noin kaikki niinku ohjelmoitu sillä lailla, että se lyö kohti tuota hahmoa, niin sitten kun hypätäänkin viimeisen kohdalla taaksepäin, niin sitten kun on laitettu, että kyllä se saaketti osuu vaikka mihin meet, niin se tulee aika pirun lujaa kohti sua, mutta sitten ollaankin silleen, että ei ku, ja mennäänkin vähän eteenpäin.
Ja sitten kun ollaan sopivassa ujossa kulmassa, niin tulee sieltä mahdotonta vauhtia toi helli. Niin kuin tuossa nähtiin, että se sujahti tuonne alaviistoon, niin jos se osuu oikein, niin sitten lähdetään itse niin tuonne toiseen suuntaan aika vauhdilla. Kyllä. Mä en tosiaan ole treenannut tätä taas silleen vähän reilu viikkoon, niin voi olla, että tässä on tota... saatte katsoa, kun katanat kilisee keskenään yhteen tota, silleen 10 minuuttia, mitä mielenkiintoista ei tapahdu. Mutta itsepä päätin tulla kattoon tätä. Se nyt tässä on se eppinen veivausko. Tämä on tosiaan... En tiedä, miten tarkka se tarkalleen ottaen on, että montako freimiä siinä on aikaa, mutta tota, riippuen, että mihin aikaan minä itse hyppään ja mihin aikaan mä dashaan, niin sillä on vaikutusta siihen kulmaan, missä mä lennän. Eli tota, kun mä pelaan 240 fpsllä, niin mulla on välillä käynyt sitä, että mä oon lentänyt skyboxista läpi. Moro. Moro. Ja on käynyt myös esim. Sillä tavalla, että no tässä on, tää on vähän vajaa helpoa, mä lensin väärään suuntaan. Lasketaanko se yhdeksi? En tiedä. Ja kyllä, 10 minuuttia helpoon se yritystä ja 0 minuuttia oikeaa helpoon se. Se vaikuttaa ihan legitiltä. Mutta jos ei ole bingo tullut vielä täyteen, niin tässä on helppo saali sille bingolle. Tää on helpoon se. Tämä on helpoin se yritys. Se ei vaan onnistu. Kansi hakee se bingo nopea. Se löytyy bingo.vauhtijuoksu.fi. Jos mennään vaikka 5 minuuttia. 5 minuutin kohdalla sanoisin, että se on ihan riittävästi yritetty ja epäonnistuttu. Niin tota, mä en ole ihan itteni täysin tässä kameroiden edessä. Ja ehdin vielä purkaa itseni tästä pois tieltä. Kansi sitten, jos sattuu käymään niin, että minä onnistunkin siinä helponsessa, niin kansi pitää silmät tarkkana, koska se on ohi noin 3 sekunnissa. Ehkä vähän liioittelen, se on varmaan vähemmän. Tähän on tosiaan tuo yhteisö on tehnyt myös nopeusmittarin. Tämä on tämmöinen baby bones. Sillä nopeusmittarilla näkee suurin piirtein, miten lujaa kulkeepi. Ja tuota, no, mulla nyt ei... Siinä oli taas tämmöinen. Se oli muuten hyvä helponsi, mutta väärää suuntaan. Se, että olenko minä liian aikaisessa vai liian myöhässä, niin sitä tuota, en osaa oikein sanoa. Tämä on liian tarkkaa puuhaa meikäläisen tuota, tilastotieteilijälle. Mutta nyt tulee, onhan tässä 3 hyppyä tehty. Väärää suuntaan valitettavasti, mutta mitä näitä nyt? Tähtitieteellisellä tarkkuudella se on kuitenkin helponsi. Näinhän tässä käy. Voisi oikeastaan näyttää, että miten tämä fight menee oikeasti sen sijaan. Elikkä tätä pitää blokata tällä tavalla, että se horjahtaa, sitä voi lyödä. Vähän tyyliin. Siinä ase tosiaan välähtää tuolla keltaisena. Tämä on siinä määrin aika haastava, että tässä tosiaan jos epäonnistuu, niin koko systeemi alusta. Vähän niin kuin tähän tyyliin. Tuli vähän oloa. Thank you.
Noin. Näin tämä menisi normaalisti. Ja sitten käytäisiin vielä hakemassa tämä viimeinen kyky. Ei tullut nyt sitä tuota insentiiviä, mutta näytän nyt kuitenkin, miten tämä oikeasti menisi. Kun on huijaamista. Joo. You should be pretty familiar with this technique, considering you've been on the receiving end. Käännän sitä kerran tässä. Noin. Se on tommonen. You said that that's too unpredictable. Well, you have to plan for contingency. Noniin. Siinä oli tämmönen systeemi. Sitten vaan juostas tonne hissiin. Ja se on aikalla siinä. Nyt on jopa tämmönen grapple, mistä voi ottaa kiinni, eikä tarvi hypätä sille seiniä pitkin. Noin. Eikö siinä ole Ghostrunneria riittävästi tälle päivään. Mennään katsomaan muita yhtä jänskiä tuota, platformereita. Just go. Woo! Woo! Wah!